Lo, le, ho, lo, la, lo. I, ho, hi, la, lo, le, lo. Sitten helmikuun lopussa maaliskuussa alkoi jo aurinko vähän tunturien takaa joskus sarastamaan. Ja äitini meni aina sinne vuonon jäälle ja hakkas sinne avannon jäähän reijän ja sieltä on aina pienet tuoreita kalaa siellä oli aina runsaasti. Sitten maaliskuun tienoilla niin rupesi auringon jo enemmän sarastaan pitemään muutama jo puolen tuntia tunnin jo ylhäällä, niin silloin alkoi hylkeitä nousee jään päälle. Martin aina kävi tuntuosta ampumassa hylkeen sieltä jäältä. Äitini usein kun huomasi, että Martin meni jahtaamaan hyljettä jäältä, niin äiti piti kovaa komentoa minulle, etten saanut ovia paukutellen, kun ovia aukoo, ettei hylje oli hyvin arka eläin, että ei se säikähtänyt, että Marttimo sai sen ampua rauhassa. Käden tiesi äitini taas sen, että taas oli jotain suuhun pantava, jos Marttimo saisi hylkeen ammuttua. Ja niin pian kun Marttimo sai ammuttua hylkeen, niin äitin kanssa kilvaan juostiin sinne jo meren jäälle sinne ja rantaa, että vetämään hyljettä avuksi ylös. Näin Marttimo ylti hylkeen ja perkas leikkeli lihat, rasvat erikseen ja lihat jakoi kammeille ja osan itselleen. Sen mukaan siinä oli tarpeeksi aina jonkun kerran syötävää suuhun pantavaa. Äitini sitten otti nämä rasvat ja laittoi pataan ja keitti ne oikein hiljaisella tulella kauan aikaa. Ja kun oli aikansa keittänyt niitä monia tuntia, niin sitten hän erotti rasvat pois ja kaikki ne talit sieltä erikseen ja sitten rasvan laittoi öljyllä eri pataan ja siitä siilas sitten ja kaikki roskat pois ja ne laittoi uudestaan kiehumaan ja keitti niin kauan monta tuntia, että varmasti oli vesi kaikki pois sieltä öljyn seasta. Ja hän laittoi sitten niin vanhasta peltikannosta leikkasi semmoisen tötterön tai torven ja siitä muovaalle sitten se tuli semmoinen peltituupi semmoinen. Ja siihen laittoi sitten pumpulilankaa siihen sisälle ja sitten otti sitä hylkeen rasvasta keitettyä öljyä ja sitä laittoi sitten semmoinen vanha nilkikannu tai millimetinkin sattui olemaan joku tyhjä kannu. Siinä laittoi öljyä, niin se peltitötterö ja sen pumpulilanka sisässä laittoi sen sinne ja siihen sytytti tulen ja se kutsui äitini kiiluksi. Minä aina mielenkiinnolla ja silmä kovana tarkkailin, miten siitä lamppu syttyy. Kyllähän se paloi aina jonkun aikaa, mutta jonkun aikaa palaen, niin rupesi sauaamaan ja kärjäämään. Niin äitin piti aina usein mennä saksien kanssa sitten leikkaamaan pois, kun se savusi liian paljon. Äiti usein valitti, että kun on niin huonoja pimiä lamppuja, ettei näe mitään käsitöitäkään ottaa niitä porolappalaisista ja niitä kylän asukkailta, kun ei näe mitään tehdä. Ja se lamppu oli kyllä todella pimiä. Ja päivävalot oli lyhkäisi vasta maaliskuussa, huhtikuussa, sitten alkoi olemaan jo päivät ylemmä, jo pitemmät päivät ja valoisammat. Sitten muutamana keväänä äiti lähti Norjaan kalatöihin jo aikaisin keväällä ja jätti minun yhteen erään lappalaismammon tykö hoidettavaksi. Siellä minä olin koko sen kesän jälkijuhannuksen äitini tuli takaisin Norjasta, oli siellä töissä, kalatöissä. Ja sieltä hän toi sitten lampun, öljylampun, sanottiin 10 linjan lampun ja öljyäkin. Ja äiti oli iloissaan siitä hyvillään, että nyt on hyvä lamppu ja se oli kyllä kirkas lamppu. Sitten mentiin joskus siellä käymään siellä kirkonkylässä, niin me kyselimme, kun Marjalla on nyt komia kirkas lamppu, kun tänne asti näkyy. Ja näin äiti oli kirkas lamppu, se oli todella hyvä äiti, sen sai sitten sieltä yhtä sun toista käsityötä tehdä, kuten
poronahkasta tehtyjä tallukkaita ja kintaita ja lakkia ja säännöksiä ja semmosia. Ja päälle takkia, mitä sanottiin peskiksi ja niin poispäin. Näin äitini sai vaihdettua. Mulla on mitäkin leivän kannikä, mulla on mitäkin ryyniä ja sokeria, mitä ne oli aika varakkaita ihmisiä yleensä ne kaikki porojen omistajat ja sen semmoista. Näin tuli erään kerran taas kevät ja kirkkaat päivät valoiset. Marttimo ei mennyt sinä vuonna keväällä aikaisin Norjaan. Hän sanoi, hän rupeaa rakentamaan saunaa. Nautti rupeakin rakentamaan, teki turvesaunaa ja mekin oltiin jo. Pojan minä muistan jo aika hyvin niitä aikoja. Siinä naapurissa se Heikin poika sanottiin Mikko, se on jokseen samaan ikäinen kuin minäkin. Olisiko meillä ollut puolen vuoden väliero. Marttimo laittoi sauna ja laittoi sinne kivet uunin arinan pohjalle sinne ja siihen sitten halkoja ja lämmitti täten. Sitten kun oli tuli palannut monta tuntia, niin sitten Marttimo kaivoi ne talikolla ylös hiiluksi ja kivet sinne hiileen päälle, että ne tuli ihan tulikuumaksi. Ja sitten kaivoi isoon puupyttyyn vettä ja sinne laittoi kivet. Ja täten saatiin kuuma vesi sinne saunaan sitten. Näin kului monta vuotta siitä sitten Marttimon taikka ne Heikin pojat, ne kasvoi jo suuriksi, ne meni Norjaan töihin ja toiset menivät jo kalastukseen Norjaan keväällä. Syksyllä ne tultuvaan sieltä, niin kertovat Marttimolle, että siellä Norjassa on keksitty semmoinen lämmitys. Tynnyristä menisi vesi paippu, tai ne sanoo vesipiippu, sinne tynnyriin tuuniin ja vesi kuumenee sillä tavalla. Sitten saadaan kuuma vesi saunaan. No Marttimo kuunteli, että tarkoittaa kuinka se ihmetteli, että kuinka se niin. Ja no niin ne vaan on, pojat sanoi. Ja no Marttimo laittoi sitten, haki sitten jostain, mä tiedän mistä hakisi, kun se rautaputka 1 ja 2 tuumaa vai 3 tuumaa läpimitta. Ja laittoi sen tynnyrin toisen päähän, laittoi sen vesiputken sinne vesitunnin ja toisen päällä laittoi sinne saunan uunin läpi, sinne kiukaan läpi, se tuli toiselta puolella ulos ja sinne iso puutappi lyötiin sinne putken toiseen päähän ja me Mikon kanssa katsottiin silmäkovana ja jännällä, että mitähän tuosta tapahtui ja miten se oikein onnistunut uuden aikainen vesilämmitys. Aikamme sitä vahdettua ja kuunneltiin, niin se rupesi jo paukkumaan ja pihisemään. Ja viisen tulta lisättiin vaan talikolla, kohannettiin niitä puita ja hiilosta ja viime kuului kamala pamaus sieltä. No, ne pojat kipikapi juostiin sieltä karkuun sieltä saunasta ja huuvettiin Marttimota, tule tänne, että mitä täällä tapahtui, kauhia pamaus kävi. No Marttimo tuli, no sehän oli tynnyri tyhjänä, höyryjä joka paikka täysin ja vettä lattia. No Marttimo oli harmista, kaikenlaisia keksintöjä ne tonne tuokaan. Niin Marttimo repisi saunan kiukaan ja ne torvot pois ja putket pois sieltä ja tukki sen tynnyriin. Ja laittoi samalla tavalla kivet sinne arinalle ja uudestaan sauna lämpimä niin kuin ennenkin. Tällä tapaa käytettiin sitten koko talvi ja tuli seuraava kevät. Pojat taas meni tänne Marttimon kasvattipojat meni taas Norjaan ja syksyllä tulivat uutisten kanssa, että niin kyllä se keksintö oli sittenkin oikein, mutta me olimme väärin laittaneet se putken. Molemmat päät pitää olla tunnurit ja se mutkavan pitää olla siellä saunan kiukassa. Ja niin hänen laittoi uudestaan Marttimo hommassa väänti kuumempi putke ja hiekalla täytti ja väänti sen vääräksi sitten. Ja niin molemmat päät sinne puutunnuriin ja se mutka oli vaan siellä saunan kiukassa. Ja tätä oli sitten niin, muistaakseni niin pitkällä kun minäkin sieltä joudun sitten lähtemään kotoa pois ja muuta, niin oli jouden aikaa se koko toisenlaiset lämmityslaitteet.